the most waterful river in Estonia, but it is like half the river is Estonian side and half is Russian side. Kreenholmissa Narvajoen saarella toimi tekstiilitehdas 1800-luvulta vuoteen 2010 saakka. Toiminta päättyi konkurssiin. Tehdas oli suuri työnantaja. Vuonna 1980 työntekijöitä oli jopa 12 000. Arkkitehtuuri on englantilaista kertaustyyliarkkitehtuuria, uusromaanista, uuskoottilaista ja uusrenesanssia. Nyt talot seisovat saarella autioina. Suunnitelmia on tehty, miten rakennukset voitaisiin pelastaa ja saaresta voitaisiin tehdä virkeä monien toimintojen keskus. Tehdas sai energiansa koskesta.